Video tänne mun kanavalle, tai mun kaveri tekee oman video. Saakeli on, jos täällä on yllätystalo. Mennäänkö kattoo tuolla? Täällä on niitä pyitä. Ei täällä oo mitään vitun kyytä. Joo, niin saakeli on tuolla navetassa. Nais. Mennään kattoo tää. Eihän nää ollut viime kerralla tässä. Ei mitään. Mitä vittua? Mennään. Minne? Ui vittu. Mitä siellä on? No, mitä siellä on? Kaikki. Mennään kattoo täältä. Viinapullo. Peda. Ui saat. Peda, tuu kattoo. Joo, mitä vittua? Mä laitan flashyn. Venakkaa. Peda, tää on vähän romahtanut täältä. Kattokaa. Katso tuonne huoneeseen. No vitsi, toi on romahtanut. Mikä siis? Oh! No mitä? Peda, katso. Täällä on jotain... Kuumotuslevelit 100 kautta 100. Tämähän on ovi. Tule Joel, katso. Katsotaan tästä reiästä. Joo. Mulla on ehkä 100 jotain. Peda. Joel, mene sä tonne eka. Nyt on kuumotuslevelit 100. Hyi. Onko se jalalla? Katsotaan tänne. Ui vitsi, Peda, toi on kriipi. Tuppa kattoo tästä ikkunasta. Vitsi, tää on kriipi. Katoppa tosta ikkunasta. Lähetäänkö? Ei. Mulla lopetiks sä jo? Ei mun loppu. No niin. Katsokaa etuha. Poljen Hei, missä se ohjus tai se? etuhaarukka. Se on niin. Se on kai täällä. Tää, tulkaa. Ei vittu jäätä, tulkaa. Ui vittu. Hei, tossa on vielä ovi. Kuvaaksä? Joo. Nee. Jos tuu siellä renkää. Ui saa. Ei se vittu, ei kun mene. No tää on vähän laho. Tussa on toi ohjus. Ohjus. Kato. Se voi laukesa. Tulkaa. Mä menen kyllä tästä. Mä näin siitä, jos se lyyttyy. Nee. Peda, täällä on kellari. Onko? On. Ui vittu, nyt tuli kriipi. Joo. Mennään tsiigaa. Ei mä mene tonne. Tuolla näkyy, että tossa on joku. Tuppa kattoo Peda tästä. Tuossa näkyy, että tossa mustassa on joku. Nee. Mikä zoomaa sinne? Joo, ei mennä. Vittu lähetään vittuun täältä. Kyllä tää video oli tässä.